No niin, seuraavassa vaiheessa lähdetään etsimään pakopisteiden paikka ja piirretään tämmöiset apuviivat tänne tuosta silmäpisteestä tai katselupisteestä näiden koordinaattiakseleiden suuntaisina aina tuohon kuvatason saakka. Eli tuommoinen viiva ja tuommoinen viiva piirretään näiden tässä pohjapiirustuksessa olevien peruskoordinaattiakseleiden suuntaisesti ja siitä kuvatason kohdalta sitten vielä piirretään pystyviiva ylöspäin aina horisonttiin saakka. Ja näinpä meille selviää, missä kohdassa siellä horisontilla on nämä kaksi pakopistettä. Eli silmäpisteestä tai katselupisteestä koordinaattiakseleiden suuntaisesti kuvatasolle tullaan tänne ja siitä sitten suoraan ylöspäin tullaan tuonne. Ja merkkaan sinne sitten näkyville nämä kaksi pakopistettä näin. Perspektiivikuvassa kaikki sellainen, mikä on tämän viivan suuntaista, tulee kohdistumaan tätä vasemmanpuolimmaista pakopistettä kohti. Ja kaikki sellainen, mikä perspektiivikuvan tai tässä pohjapiirustuksessa on tuon kuvan suuntaista, tulee perspektiivikuvassa suuntautumaan tätä oikeanpuolimmaista pakopistettä kohti. Ja nyt kun tämä rakennus on näinkin tämmöinen kulmikas, niin siinä tulee erittäin paljon olemaan viivoja, jotka suuntautuu näitä pakopisteitä kohti. Lisäksi siellä tulee olemaan pystyviivoja ja ne tulee olemaan pystyviivoina, eli ei oteta kolmatta pakopistettä tähän mukaan. Ja nyt tämä alku kannattaa tehdä tuon kulman kohdalta, koska tuo kulma oli nyt semmoinen helppo piste, mikä osuu kuvatasoon, niin tehdään se ihan ensimmäisenä. Ekaksi laitan sinne pienen viivan, joka paikantaa sen kulman tänne perspektiivikuvaan. Ja nyt tämä horisontin korkeus pitäisi olla 1,70 m. 1/100 mittakaavassa, missä tuo pohja on, se vastaa 17 mm. Ja senpä takia tuo perustaso on horisontin alapuolella 17 mm päässä tuosta alaspäin. Ja sen haluan merkata tänne pienellä apupisteellä. Mittaan siis tuosta 17 alaspäin ja laitan sinne pienen merkin. Sen jälkeen tutkin tätä kuvaa. Mikä etäisyys on tuossa nurkan kohdalla tuosta pisteestä tuonne. Ja havaitaan, että se on näköjään 45 mm, kun tästä mitataan. Jolloin kun tämäkin on 1/100 mittakaavassa, niin tuosta 45 millin päähän voidaan sitten piirtää vaikka jo näkyville viiva, eli tämä on jo näitä viivoja, mitkä jää sitten siihen kuvaan, niin tosta ja ylöspäin 45, niin saatiin tuo kulma kuvattua sinne sitten näin. Ja siitä kulmasta sitten lähtee nämä seinät. Mä teen vaikka ensin ihan apuviivoina himmeesti täältä pakopisteestä tuohon ja täältä pakopisteestä tuonne ja tuosta pakopisteestä tuonne ja tuosta pakopisteestä tuonne ja sitten jatkan niitä vielä paperin reunaan saakka näin. Ja nyt alkaa hahmottua, että tähän tulee seinää, tuohon tulee seinää, tähän tulee se semmoinen uloke, niin tätä ylintä viivaa ei kannata piirtää näkyville, mutta oikeastaan nämä kaikki muut viivat sitten voidaan jo, nämä on niitä ihan siihen kuvaan jääviä viivoja, niin näitä voi jo sitten kunnollakin merkata siihen näkyviin, koska nuo siihen kyllä jää sitten pysyvästi siihen perspektiivikuvaan mukaan. Eli tämä seinä, sen ylä- ja alareuna kohdistuu tuonne ja tämä seinä, sen ylä- ja alareuna kohdistuu tuonne, mutta yläreunaa en viitti vielä piirtää, koska siihen on tulossa se uloke, joka osa siitä joudutaan pyyhkiin pois tuosta viivasta. Sitten kuitenkin niin riittää tässä vaiheessa, se on tuolla immeellä esitettynä.
Nyt sitten voitaisiin tehdä vaikkapa tuohon oviaukot tähän seinälle. Lähdetään täältä pohjasta katsomaan, että lähdetään katselupisteestä piirtämään viivaa tuo oviaukon kulmaan, mikä näkyy siis ulospäin, eli tuohon. Ja venytetään se viiva kuvatasoon. Ja siinä kun kuvataso tuli vastaan, niin siitä mennään pystysuorasti perspektiivikuvaan. Ja tuohon tulisi oven reuna. Ja oven korkeus mitataan julkisivusta. Sen voi mitata siis täältä. Näyttäisi olevan noin 23 mm, jolloin sitten laitan pienen merkin tuosta lattiasta 23 ylöspäin, eli tolla linjalla sitten tulee olemaan oven yläreuna. Lähden piirtämään viivan tämän puolimmaisesta pakopisteestä ensin tuohon ja jatkan sen sitten vielä pidemmäksi tuonne, niin tälle viivalle tulisi sen oven yläreuna sitten kohdistumaan. Ja nyt mä pääsen jo piirtämään tästä sitten oven reuna tulee tuohon ja siitä se ovi jatkuu tänne. Ja kuinkahan pitkälle se nyt jatkuu sitten, niin se voitaisiin kyllä katsoa apuviivalla. Eli lähdetään täältä silmäpisteestä liikenteeseen. Tohon pisteeseen tullaan. Venytetään se viiva vielä sitten kuvatasoon saakka. Ja siitä sitten tullaan ylöspäin, niin nähdään, että se oven toinen reuna pitäisi olla tuon pisteen kohdalla. Ja nyt me päästään piirtämään tämä oven toinenkin reuna, joka sitten määrää, että tuo yläreuna tulee tuolle välille. Ja nyt kun tämä oli neliosainen tämä ovi, niin voisi laittaa tänne tuosta mitata tuon välin ja jakaa sen 4 osaa. Laittaa tänne pienet merkit näin ja kukin näistä merkeistä voidaan sitten etsiä tällä samalla tavalla. Eli katsellaan täältä katselupisteestä jotakin tämmöistä merkkiä ja venytetään se ensiksi tonne kuvatasoon ja siitä sitten tullaan ylöspäin pystyviivalla, niin tuohon tulisi se ensimmäinen pystyviiva, joka jakaa tätä pintaa. Eli tätä ei voi suoraan jakaa 4 osaan, koska tämä on leveämpi kuin tuo. Sillä tavalla se vaikuttaa siinä se perspektiivisyys. Sama homma toistuu näille kaikille pisteille. Ja oikeastaan samalla periaatteella pystyy tuon toisen seinän piirtämään tuonne. Ja tässä kohtaa niin hyppään vähän eteenpäin. Ja seuraavassa videossa katsotaan sitten hiukan monimutkaisempaa juttua.